No niin, morjesta vaan. Se on nyt maanantaipäivä. Nyt ollaan vaihteeksi Jyväskylässä. Meikäläinenkin semmoista liikkuvaa sorttia. Ehtii aika nopeasti ajaa paikasta toiseen. Tuossa vaan yhdessä paikkaa piti käydä asioita hoitamassa, kun Mikkelissä ei ole sitä firmaa siellä, niin se on näihin on niin täällä Jyväskylässä. Esimerkiksi 100 kilometriä matkaa. Hirvensalmelta noin. Mulla tässä jäänyt tässä keskustassa nyt näitä niinku täältä poispäin nyt. Tuossa on vielä Motonetissä. Tässä kun meni tuo tärinä vaimen, niin semmonen, mikä siellä nyt on siellä välissä semmonen, niin se vuotaa. Se aiheutti tämmöset ralliäänet tähän. Semmonen pitäisi tuota vaihtaa. Ja keli on lämmintä on. Mitäs sun mittari näyttää? 21 automittari. Se on ihan sopiva. Niin noita, eikö sähköpyörä, eikö niitä niinku saa sähköpoppulaa, joo, puhelimella saa vuokrattua. Niin, sit ne voi jättää mihin? Puhelimeen pitää vaan ladata sellainen sovellus. Niin. Onko se mitään arvokasta? Mä en itse asiassa tiedä. Joo. Mutta ei. Se ei ole. Siinä on ensin joku pantti, niin, joka palautuu sitten, joo, kun sä oot jättänyt sen pyörän. Ja olikohan se 3 euroa joku semmonen pantti? Niin, eikä noita ei voi niinku vaan kannata varastaa. No, kun jos se periaatteessa voit, mutta sehän tiedetään koko aika, missä se on. Niin nimenomaan, kun siinä on se paikannus on. GPS-paikannus on. Niin se on vähän typerää lähteä pöllimään. Joo, ei tässä sitten sen kummempaa. Ne tuli tähän Motonetin pihaan nyt ja käydään tuossa Motonetissa. Ja jatketaan tuolta matkalta, jos sitä mielenkiintoista on. Niin. Ei muuta kuin terve vaan. Olikohan tässä